No niin, nyt tullaan varsennettu UFO-mappi ja IP on pärinäcraft.fi tai mikäli olikaan ei kiinnosta. Noin. Kuinka paljon nää on? Missä? Lagi. Joo, nää on paremmat. Eihän täällä ollut. Oli siellä blokkeja. Tuosta. Just mä häidin tommoista pois, niin sitä pitää ottaa lisää sitten. Lol. Lel. Mitä sä teet? Ei näytetä sille, että mulla on bovi. No. Tuo tulee tuolta. No näytetään sitä, että mullakin on bovi. Ja tässä on luultavasti ne 2 arvia. Ei mitä vitsiä, ei. Joo, sillä on vielä. Miten ihmeessä sillä on vielä? Joo. Jaha, silläkin on. No lol, lagas mulla.